Missä se olit silloin, kun kuulit, että Take That lopettaa? Katsomassa Jyrkiä. No miltä se tuntui? Elämä otettiin pohja pois. Pahalta. Vitun pahalta. No miten se nyt jatkuu tästä? En mä tiedä. Kai se jotenkin jatkuu. Luuletko, että sulla vielä jatkuu elämä samanlaisena, vaikka Take That onkin mennyt? Ei se jatku samanlaisena. En mä tiedä vielä minkälaisena se jatkuu, mutta ei ainakaan samanlaisena. No mitä Take That on antanut sulle? Melkein kaiken mahdollisen positiivisen maailmassa. Voiko tulla koskaan sulle mitään muuta yhtä tärkeää juttua kuin Take That? Ei ikinä. Ei koskaan. Take That on kuulemma perustamassa puhelinta ainakin Englantiin ja Saksaan, omat puhelimet, johon voi fanit soittaa ja kysellä jätkiltä Henkkoa. Aiotko irauttaa ja mitä kysyisit? Muistaa, että mikä se on Saksa ja... Mä tiedän. Mä aion ainakin soittaa. Sanokoon mutsi mitä sanoo. Tappako. Ei paljon väliä, vaikka joku tulisi ja ampuisi mut nyt. Saat se viime yönä nukuttua? No en tosiaan. No mitä se teit? Itkin. Ootteko te syönyt? Ei. Oot sekä syönyt? Ei, no paljon. Onko teidän kaveritkin Take That-faneja? Osa. Suurin, siis lähimmät ystävät. No, yleensä kun ihminen kuolee, niin on hautajaiset. Onko teillä Take Thatille jonkinlaiset hajoamiset? Ei ne oo kuollut. Siis hajoamiset? En mä tiedä. Ei tässä nyt auta muuta kuin itkeä. Kiitos teille. Kiitos.